Alla Helsingin toisiin maailmanmestaruuskilpailuihin. Se hyppy tehdään yli Atlantin ja Edmontonin jälkeen. Vuonna 2003 kisat pidettiin Ranskan pääkaupungissa Pariisissa. Noista kisoista Suomelle ei mitaleita herunut, mutta muut maat löysivät jälleen omat sankarinsa. Isabel Gerouz, neljäs maailmanmestaruus. Alan Johnson, neljäs maailmanmestaruus. Muistamme näistä kisoista myös Robert Korsenowski, kävelijä, sekä Maria Mutola. Ja myöskin ruotsalaisen urheilun menestyksen Christian Olsson, Karolina Klüft. He ovat nimiä, jotka tätä nykyä hallitsevat yleisurheilun otsikoita, mutta professori X:llä on tässä jo pieni paniikki päällä, kun hän etsii oikeaa määränpäätä. Professori X saapuu myös riehumaan ihan tänne stadionin pintaan. Aikakoodi on siis viritetty vuoteen 2003. Formula-auto sanottaisiin tässä vaiheessa, että säädöt eivät tahda olla oikein kohdallaan, koska nyt mennään jo tulevaisuuteen ja mietitään niitä visioita, joita urheiluunkin aika ajoin liitetään. Toivottavasti aivan kuitenkaan tämän näköisessä touhussa ei ole kyse sitten tämän vuosisadan lopulla, kun maailmanmestaruuskilpailuja todennäköisesti jälleen parittomana vuotena jossakin päin maailmaa järjestetään. Vielä on jäljellä suomalaista osaamista musiikin puolella. Ja hetken kuluttua stadionilla esiintyy Värttinä, joka on ollut vuosikausia yksi vientituotteistamme maailmalla. Sinisiä, punaisia ruusunpukkia tarjotaan tällä hetkellä stadionilla ja television katsojille vähän savuisemmassa ja tulisemmassa muodossa. Ilotulitus on alkamassa, mutta tämän ohjelman pitäisi kyllä vielä jatkua käsikirjoituksen mukaan tämän jälkeen. Pariisin kisoissa suomalaisista Mikaela Ingberg neljänneksi, Aki Parviainen viidenneksi, Teppo Reinikainen oli seitsemäs ja Ville Tiisanoja kahdeksas. Ja nyt yksi suurimmista. Mies, josta sanottiin, että hän ei Helsingin maailmanmestaruuskilpailuihin osallistu, mutta eivät ne puheet aivan täysin pidä paikkaa. Tässä tulee mies, joka ylsi urotekoon ennen kaikkea maailmanmestaruuskilpailujen jatkoksi Ateenan olympialaisissa. Voitti 1500 ja 5000 metriä ensimmäisenä miehenä samoissa kisoissa sitten Paavo Nurmen ja Pariisin vuoden 1924 päivien. Valitettavasti hän ei ole kilparadalla, mutta juoksee avajaisissa ja kunnioittaa tätä huipennustaan lähestyvää avajaisshouta läsnäolollaan. Huikea urheilija, Hisham El Gerouz. Ja sitten on vuorossa Värttinä.